Mä oon täällä mummilla ja mä ajattelin näyttää teille, mitä mä ostin Jumbosta, koska mä ostin kolmesta kaupasta kaikkea. Ja sitten ne mun treenivaatteet voidaan ottaa itseasiassa niistä. Eli ne tän tilasin mulle, kun mä katsoin tuotettu, niin tuotakin. Tässä on se meidän seura ja sitten tuo on mun pelinumero ja mun pelinumero on siis 3 tossa. Ja tää on ihan perus, sit tossa lukee Oxford tossa takana ja sitten edessä lukee Oxford, koska Oxford on Black Virgin toi sponsori. Sitten meillä on pelipäivät, totta kai, no joo, ilman niitä pelataan todellakin. Eli musta pelipaita, siinä on taas se meidän logo, sitten Intersport ja Oxford lukee siinä. Ja sitten toteutetaan takapuolella on mun sukunimi ja sitten mun pelinumero ja sitten lukee Oxford. Ja tää on siis meidän kotipaita. Ja sitten meidän vieraspaita on kaukainen. Sama juttu edessä ja sitten sama juttu kaukana. Tämmönen. Ja sitten shortsit tässä ja tuo on pelinumero 3 ja näissäkin lukee Oxford tuolla sivuilla tällaiset. Ja nyt me voitais mennä sit niihin mun oikeisiin ostoksiin. Eli mä ostin Bitcookista, New Yorkista ja Kiina Bitcookista asioita ja voidaan ottaa näistä Bitcookin ostoksista. Okei, mä nyt spoilaan, eli mä ostin pelkkiä totteja kaikkialta, koska joo. Mut Bitcookista mä ostin tällaisen sikokivan, koska mulla on Changiartille alekoodi, se sama, mikä on ollut aina ELA15, niin itse asiassa käytössä tämän kuun loppuun asti. Niin sitten kun mä tilasin sieltä ja superkivat housut, niin tää sopii sen kaa. Tällainen ruskee, tällainen perustoppi, tosi niin kuin ohkaiset hihat, ja mä oon just ehtinyt tällaiset, missä on tosi ohkaiset hihat. Mut tämmönen. Ja tää maksoi normaalisti 15 euroa, mutta oli alle 70%. Tällainen, tosi kiva. Tämmönen musta tuppi. Tää on tämmöis vähän niinku samettista tai tällaista. Ja tää on tämmönen ihan basic musta. Tää maksoi 15 euroa, mutta miinuset tossa alessa. Tällainen tässä on ihan paksummat sit nää olkaimet tai näin. Okei, sit voitais ottaa Kinotrikotin ostokset. Eli taas toppeja. Tällainen. Taas tämmönen basic musta. Mulla on tää sama harmaana, mulla on tosi mustan. Ja siinä on taas ohuaista noi olkaimet ja mulla on taas ihan basic musta. Niin kun osa saattaa tietää, että mulla on harmaana. Ja sit täällä on sikakiva kuvioinen armeija, tää on oikeesti pelkivä. Niin tällainen samainen toppi, tää on oikeesti superkiva.
ohuet olkaimet itselleen. Ja tää on oikeasti tosi ihana. Mä tykkään tosi paljon. Sitten New Yorkerin ostokset. Eli sieltä. Mä ostin itse asiassa 2 tuttia kanssa. Koska oikeesti mä katsoin tosi paljon tuttuja, koska mä tykkään katsoa tuttuja, joten niin kuin joo. Tällainen. Niin kuin, tääkin on kai niinku sanetti. Mä en oo ihan satavarma. Tää tuntuu ainakin sellaiselta. Ja se on niinku tällaista. Mä muistan, että on tästä tosi outo, mä en osaa selittää, mutta varmaan tiedätte, mitä mä tarkoitan, koska tästä huomaa millään. Ja tässä on myös tosi ohuet olkaimet. Ja tää on tällainen niinku, oikeesti mä en osaa selittää, mutta jos mä otan vähän lähes. Niinku, tiedätkö se tollaista, ja sitten tässä on tämmöinen kiva kaulus, tommoinen kaulus. Tiedätkö se, niinku, tämän huomaatte tästä, koska tästä huomaa tosi helposti. Mutta mut joo, tosin tällainen totti. Ja tää oli. Tää maksoi 5 euroa. Tällainen. Ja sitten suurin osa varmaan tietää, että mulla on tämmönen, mutta mä ostin toisen, koska et jos se toinen menee niin huonoon kuntoon. Niin sitten mulla on toinen, eli tämmönen pinkki, missä on pitsejä tossa. Tää oli euron. Eli mä olisin sanonut, että tämmösen valkoisen, mutta siellä ei enää ollut niillä. Koska silloin kun mä ostin, niin tänne oli lokakuun. Niinku ekan tällaisen, ja silloin oli alkoin väsinisiä kaikkia, mutta ei ole mun koko ajan. Joo, mut. Joo. Mä oon sitten ihan kaikkia kivoja tuppeja, koska mä tykkään tuppeista, niin kuin sanoin jo. Ja tälleen. Mä laitan meiliä. Jonkin aikaa ja sit mä haluaisin mennä pelaa illallisessa pelaa mun äänin tuolla paikalle. Mä oon nyt menossa mun äitin töihin pelaa sataa. Mä en nyt siis kuvannut, koska mä oon vaan lähinnä makoilla mun sängyllä, mutta mä menen pelaa. Kiitos kun katsot tämän videon. Nähdään ensi videossa. Paina peukut pystyn, jos tykkäsit ja kommentoi jotain hauskaa. Moikka!